This is John Daniel, and I'm so proud to bring you here. I will be noted off big to all the shot. 1 minute. Leena, onneksi olkoon. Onneksi olkoon, se raja meni nyt. Miltä nyt tuntuu? On tosi vaikea viikko, mä olin hirveästi lunkussa koko viikon. Oi, mikä taistelu. Niin, taistelu, ja kyllä oli tiukka aija, mutta se meni. Onneksi olkoon. Hyvä Suomi, hyvä naiset. Jaksako kertoa mitään muuta? Saitko kenestäkään apua tai oliks oma veto? Kyllä varmaan. Kyllä mä niinku omaa vauhtia pyrin menemään, että totta kai vähän sai tsemppiä sitten välillä. No, miten meni? Voitto oli alusta. No, millä tavalla? Oliko liian lämmin vai? Eikö paikat pitänyt vai? Entäpä tällä puolella? Oliko tiukka kisa? Juoksitteko te koko matkan yhdessä? No, Tommi oli eilen ja sai kiinni ja kävi saamassa eilen. Ja taas Tommi meni 2:05 ohitse. Ja kyllä itsellä oli yläkanttiin, kyllä meni. Miltä nyt tuntuu, jos tulit maaliin? No ok, viimeinen vitonen oli kyllä vaikea. Tuliko kuuma? Ei. Mä oon katsellut edellimaa itseäni. Joo. Kyllä täällä ihan tarkemmin. Tuntuko jaloissa mitään vaivoja? Ei, no tuossa loppumatkas mennyt rampata pohkeet. Joo. Molemmat ja takareidet, että sen takia vähän piti varoa. Kyllä huomaa, että jo asfaltti on hakannut tarpeeksi pitkiä reenejä. Kyllä nämä lihakset ei vaan, ei jaksa tehdä näin kovaa työtä. Onko kaikki 5 keliä syöty? Ei, mulla on yksi tuolla takapuolella. Maistuko ja kestikö maha keeli ja se vähän jännitti ennakkoon? Joo, ihan hyvin kesti. Mä pitäydyin joka juoma-asemaan juomaan. Tai siis niin, otin keeli, niin ihan raakat ja eri juomat nappuu ja jatkoi eteenpäin. No, niin sä semmonen harrastelijamainen juoksi tänään. No niin. Hyvää takkeutta. No niin. Kesti kohdettiin. Hyvä. Miten juoksu meni? Juoksu oli kunnon mukaan, niin kun on tullut pohjavammojen takia niin vähän juostua, että näinä juoksumäärillä ei ole maikkia kovempaa. Ja mä oon todella hyvä, että pohja kesti, kun vitosen kohdalla mä olin ihan varma, että se leikkaa kiinni. 15 kohdalla mä mietin, onko mitään järkeä, kun on. No niin, mut maaliin tultiin, hienoa. I think we can do this as a mission, you know, commissioner. Deutsch und Englisch, wie am Donnerstag. Gemischte Gefühle vielleicht, also drittplatzierte, aber gute Zeit, aber Sie sind auch wieder zurück, ja? Ja, eigentlich bin ich ja noch. Nächste Training, ich wollte hier kommen und hier gewinnen. Und ich hatte im Kopf, was kein Zeit, weil es ja dieses Jahr Schwierigkeiten gab mit Krankheiten und mit Verletzungen und so weiter. Und es war echt nur die letzten 3-4 Wochen, die echt besser gegangen sind. Und ja, ich wüsste, ich war vielleicht ungefähr 2:22 oder so, aber wenn die vor uns weggegangen ist, dann wollte ich versuchen, damit zu gehen. Vielleicht war das ein Fehler, weil dann in der zweiten Hälfte könnte ich habe echt eine schlechte Strecke zwischen 30 und 38 Kilometer gemacht und dann ging es ein bisschen besser, aber da rein hatte ich Schmerzen in der Hüfte und ich fühlte keine Rhythmen mehr. Aber dann ging es ein bisschen besser und zwar die Äthiopierin und es wurde, ja, wenn nicht Sieger, dann überhaupt nicht den dritten Platz nehmen und das habe ich und ja, wichtige Sache bin ich jetzt
gut qualifiziert, nicht so eine schlechte Zeit mit dieser Vorbereitung und ich weiß, dass ich mich besser vorbereiten kann, ich besser gehen und ja, kann jetzt diese Stück in meinen Fisch wegnehmen beim Operation Freitag und dann ist es fertig. Yeah, I mean, okay, I'm quite content. The most important thing is I've come through it, I've got third place. With a decent time, I can look forward to... I need to think about it. I just want to make sure our German colleagues also joke. But you want to do it, I'll rest. Sorry. No, I was just saying that I wasn't happy because obviously I came here and I wanted to win the race. I didn't really have a time in my head because stuff's been up and down this year with illnesses and little niggles and stuff, which was to be expected after the birth. But it was only really the last 3 to 4 weeks that I've felt okay and felt good with it. I figured for sure I was in 2:22 time, but I think I've kind of blew that because I went out maybe a little bit too hard. Went through a difficult patch between 30 and 38k. My hip was just a little bit stiff and kind of couldn't find a rhythm. But then got through that a bit, could see the Ethiopian girl coming back to me. So obviously really wanted to try and pull her in. So not particularly happy with the time or the position, but given the preparation, I know that next year with better preparation, I can do better. So at least it's kind of ticked off now, and I think I need to race more and get back into the racing spirit and just get a healthy run into it. They asked me this question about, is it a new era? I mean, the new era is there that we're going to run low 203 and high 202s, you know, sooner. And of course, Haile is still hoping, and also myself, that he, you know, that's why we didn't make any publicity before. He was in very great shape. We were hoping that he could just follow this pace today. And if you see the end of the race, was several 3 or 2 kilometers, and I think Haile, with no problems, he could have been there, and it could be a fantastic race also in the end. But you also have to be realistic that he's not getting younger, and you know, how many more chances, and for him the dream is to do the 5th Olympic Games. It's never a long distance runner that ever did that. So that's the main goal at this moment, and in the meantime, you know, we'll see what happens to this record.